Hyvää huomenta, minä olen Vishnu Dakal, minä olen kotoisin Nepalista. Nyt minä asun Pushkantiellä Seinäjoessa. Minä olen 25 vuotta vanha. Minä en ole naimisissa ja minun perheeni asuu Nepalissa. Minä opiskelin kasvatustieteiden kandidaatiksi Tribhuvan yliopistossa Nepalin pääkaupungin Kathmandussa. Nyt minä opiskelin kansainvälistä liiketaloutta Seinäjoen ammattikorkeakoulussa. Minä olen ahkera ja ystävällinen ihminen. Minä olen täsmällinen ja nopea. Minä olen myös rehellinen. Minä työskentelin 2 vuotta muijana badmintonissa Nepalissa ja minä työskentelin vuoden myös postin laittelijana Helsingin Ilmalassa. Minä osaan käyttää myös NetVisor-ohjelmistoa. Minä olen kiinnostunut markkinoinnista ja myös johtamisesta. Minä harrastan kirjojen lukemista ja matkustelua. Kiitos. Hyvää päivää.